Toivotonta. Voi. Mopo meidän, joka olet tallissa. Tulkoon sinun tehopiikkisi. Älkään mäntäsi leikkautuko kiinni. Anna minulle se 20 hevosvoimaa. Sillä niin minä olen sylinteriesi viilonnut. Jaha, eikä se auta kun ajaa ruohon. Mitä vittu? Jumalauta. Mitä silmäni näkevätkään? Putki taivaasta. Tämäkö se on? Onko tässä 20 heppaa? Toiveisiini vastattiin. Päivä ja tervetuloa taas tänne Softajan 2-tähtilaitokselle. Tässä videossa tehdään erikoisessään tää 20 hevosvoima superputki, tai vähintään 15 hevosvoima. Ja mäpä kerron ekana tästä putkesuunnittelusta, että miten mä sain nämä mitat tähän, kun tää ei mennyt ihan silleen, miten mä alun perin suunnittelin. Ja mä oon aikaisemmin kertonut, että se yksi kaveri aikoi suunnitella sen putken semmosella Engmod 2T 2-tähtisimulaattorilla. Se simulaattori on siis semmonen tietokoneohjelma, mihin syötetään kaikki mitat tästä sylinteristä ja siitä moottorista ja tosta putkesta. Ja sitten se simulaattori näyttää, että paljonko siinä on tehua ja millainen se tehoalue on. Ja sitten siinä voi kokeilla erinäköistä putkia ja katsoa, että kuinka hyvä se on. Se simulaattori ei tietenkään ole täydellinen, että se on vaan semmonen pitkälle valistunut arvaus, mutta tietääkseni se Engmod 2 on kuitenkin tällä hetkellä paras niistä kaupallisista simulaattoreista. Ja mun ei ole osannut sen avulla suunniteltua tehokkaita moottoreita. Ja aikaisemmin mä siis otin mitat tästä sylinteristä sille kaverille ja mittasin sen kampikammio sitä moottorista. Ja sitten se on jonkun verran ajanut sitä ja katsonut, että mitä se näyttää se simulaattori. Siihen on siis syötetty ne mun vanhan putken mitat. Ja sehän näytti se simulaattori, että sillä vanhallakin putkella pitäisi olla joku 16 heppaa kampiakselitehua, vaikka oikeasti sitä on enintään 12. Eli siinä on aika iso ero. Ja sitten sitä vähän ihmeteltiin, että mistä se ero voi johtua. Ja siinä ei oikeasti riittänyt enää aika, niin siinä kävikin sitten niin, että en mä saanutkaan niitä simuloidun putken mittoja. Pitää sitten ensi vuodelle katsoa se. Mutta jonkun putken mitat mä silti onnistuin saamaan, kun tämä tipahti sieltä taivaasta. No ei vaan, tämän putken mitat on kopioitu yhden kurikkalaisen viritteen putkesta. Mä sain siltä valmiit mitat suoraan. Ja katsotaanpa vähän lisää tietoa nyt siitä se virimaposta, että millaisen moottoriin se putki on tehty. Jotkut saattaa muistaa viime vuoden vahtipäivän videosta tämän keltaisen mopo. Tämä on Kurikan virityspajan Kusiver S. Tässä on Suzuki PV alakerta ja sitten siihen on laitettu tuo Pidalotin 50-kuutioinen sylinteri. Olikohan tuo Derbistä. Tässähän oli viime vuonna joku 13,5 heppaa, mutta siinä oli sellainen vika, että kampiakseli oli kierrossa ja sitten se kaasari tärisi niin paljon, että siihen tuli sitä vaahtoa ja se ei sen takia toiminut kunnolla. Sitten se korjasi sen tärinäongelma ja sen jälkeen sitten irtosi jotakin yli 15 heppaa. Ja sitten se teki uuden putken ja sekin on tehty sillä Engmodilla, eli se on simuloitu sille Pidalotin sylinterille sopivaksi.
Ja silloin kun mä oon lähtenyt viime jouluna 17 heppaa. Eli nämä mun uuden putken mitat on nyt suoraan sitten 17 hepan putkesta. Eli 17 heppaa voi jo käytännössä pitää varmana. Ja se on muuten kanssa takapyörätehoa penkitetty siihen samaan penkkiin, mihin minulla oli viime vuonna 9,1 heppaa. No sitä ei kyllä oikeasti tiedä, että miten hyvin tää tulee minulla toimimaan, mutta jännittävää sitä ainakin tulee. Ja tässä on vertailu siihen vanhaan putkeen. Tosi se vanha ei ole tämän näköinen, kun sitä ei ole tehty palloista, mutta tässä on nyt samalla lailla generoitu tämä malli siitä. Ja tämä uusi putki on huomattavasti paksumpi. Se on yli 2 senttiä paksumpi. Ja sitten se on myös jonkun 3 senttiä lyhyempi. Eli se luulisi olevan selvästi tehokkaampi ja vähintäänkin ottaa enemmän kierroksia, kun se on lyhyempi. Ja tämä uuden putken mä teen palloista. Tässä on 17 palasta. Ja nyt kun tehdään putki palloista, niin siinä on se ongelma, että miten saa tehtyä näiden kartioiden levityskuvat. Näistä mutkista pitää saada sopivat. Ja semmonen yksi yleinen konsti on käyttää semmoista koneen layout-ohjelmaa. Siihen voi naputella tämmöisen yhden kartion mitat ja se sitten piirtää sen levitettynä paperille. Ja siitä voi sitten yksi kerrallaan tehdä nämä levityskuvat. Mutta sekin on tosi hiasta ja siinä on edelleen se ongelma, että se pitää manuaalisesti arvioida, että paljonko näitä käännetään näitä mutkia. Niin sitten näistä käännöksistä ei tule kovin tarkkoja. Mutta koodaaja-insinöörinä mä kehittelin tähän ultimaattisen ratkaisun. Tai en kehitellyt ihan yksin, mutta yksi kaveri kehitteli tämmöisen skriptin tähän FreeCADin mallinnusohjelmaan, jonka avulla voi automaattisesti generoida tuon putkimallin ja ne levityskuvat. Ja se ei ihan suoraan toiminut niin hyvin kuin mä halusin, niin mä sitten parantelin aika paljonkin sitä. Ja tää toimii sillä, että tänne määritetään se putken ruoto, että mitä reittiä se kulkee, että missä kohti on nämä käännökset. Ja sitten tänne laitetaan myös nämä pittuet ja halakasiat, että paljonko se halakasia on missäkin kohdassa. Eli jos mä tästä jos mä haluan tehdä tämmöisen häröön 130 millisen putken, niin mä vaahan tuohon 130. Ja sitten vaan avataan se tässä FreeCADissa ja painetaan tuota playtä. Ja nyt se teki tämmöisen kunnon häröputken tähän. Ja sitten se myös automaattisesti tekee nämä palasten levityskuvat. Ja tästä saa suoraan DXF-tiedosto, niin se voi lähettää jollekin laserleikkaajalle. Ja mun oli tarkoitus tehdä tämä laserleikkaajalla, mutta sekään ei sitten onnistunut. Oli joko liian hias toimitusaika tai liian kallista. Niin sitten mun piti kuitenkin leikata nämä palaset itse. No niin, ja seuraavaksi mun pitäisi suunnitella reititys sille uudelle putkelle. Ja tämä edellisen putken mä tein sillä, että mä pullistin tämä alakokäyrä ja sitten tää loppuosa tuli palloista. Mutta nyt mä aion tehdä sen kokonaan palloista. Ja se on sen takia, kun tää pullistettu käyrä, niin se jää aina vähän vaijaaksi. Se on semmonen soikion muotoinen. Tältä alusta se tahtoo jäädä semmoiseksi salamiakin muotoiseksi. Ja sitten tää kaari oli vähän liian iso. Ja se on tosi vaikea ennustaa, että minkälainen siitä tulee, kun pullistaa. Niin mä teen sen palloista, niin sitten saa enemmän sellaisen niin kuin haluaa, vaikka se on vähän työlämpi. Ja nyt mä oon jo suunnitellut sen putken kädillä sille, että mä saan siitä ne kaikki palasten ne levityskuvat, niin mä voin lähettää ne laserleikkaajalle, niin säästää huomattavasti vaivaa siinä. Mutta nyt se vaan vaatii sen, että mun pitää tarkasti tietää, että missä kulmassa tämä lähtee tänne ja kuinka isolla säteellä tehdään mutkia. Nämä 2 mutkaa pitää määrittää. Nyt mä teen sillä, että mulla on tässä tämmönen tulupo, mikä menee tuonne sylinteriin ja sitten on 2 millin hitsauslankaa. Niin mä taivuttelen tästä semmosen ruodon, mikä sopii tuohon. Ja sitten mä koitan siitä määrittää ne kaikki kulmat ja sätteet. Joo, eli siitä tuli tämmönen. Onneksi sitten on näin yksinkertainen. Ei kyllä voi mennä paljoa pieleen, vaikka menisikin. Tämä kyllä vääntyy niin helposti tää lanka, että tästä on vaikea sanoa, että mikä se on se normaali asento. Mutta olisiko se noin? Ja seuraavaksi oli mielenkiintoinen vaihe, eli mä otin kuvan tästä ruodosta tälleen ylhäältä päin ja latasin sen kuvan tähän CAD-softaan. Ja sitten mä tein tämmöisen mittapiiristuksen, joka on hirveän sekaavan näköinen. Mutta tässä on siis vejetty tällä ohjelmalla viivoja tämän ruodon mukaisesti ja sitten tähän saa laitettua nämä niin mitat, että vaikka tämä mutkasäde on
tässä 18,3 milliä. Ja sitten tämä ensimmäisen mutkan keskipiste, niin sen etäisyys tästä sylinteristä on 15 milliä. Ja sehän ei oikeasti ole 15 milliä, mutta tämä on niin suhteellinen mitta. Ja sitten kun mä tiesin, että tämän tulupa halkasia on 28 milliä, niin mä sain tästä otettua mittakaavan, niin sitten mä kertoin nämä mitat sillä mittakaavalla, niin sitten mä saan ne todelliset mitat tästä ruodosta. Ja sitten ne mitat pitää ohjelmoida tähän skriptiin, mutta se ei ole ollenkaan helppoa. Mulla meni monta päivää ennen kuin mä tajusin, että miten se pitää tehdä tähän. Tässä periaatteessa ohjelmoidaan tähän, että se piirtää niin jonkun ympyrän osaan johonkin kohtiin ja sitten se ympyrän keskipiste pitää laittaa tiettyyn kohtaan. Niin tätä piti tosi monta kertaa katsoa, että millainen se nyt on ja sitten korjata ja taas uudestaan korjata. Mutta sitten kun tämä saa kerran tehtyä, niin tällä on tosi helppo tehdä uusia putkia, jotka on vain eri kokoisia. Ja nyt kun mä tulostan nämä putkipalat paperille, niin osa näistä on niin isoja, että nämä ei mahu yhdelle A4 paperille. Ja tämä on aika hankala ongelma, mutta mä löysin ainakin tämmöisen ratkaisun, että tällä Adobe Readerillä, niin tällä pystyy tulostamaan monelle paperille. Mä siis ensin vien tämän tiedoston PDF-ksi ja sitten tällä Adobe Readerillä täältä tulostetta ja laitetaan tuo juliste, niin se jakkaa sen useammalle arkille. Ja sitten kun tämän tulosta, niin tästä pitää aina varmistaa, ettei se skaalaa sitä väärin. Se pitää aina laittaa tuo 100% skaalaus. Tällä saattaa olla tämmöinen sovita-asetus, niin tällä se venyttää sitä ja siitä tulee sitten väärän kokoona. Nyt mä tulostin näitä putkipaloja paperille ja mä leikkaan ne tämmöisestä kartongista. Mä teen ekaa kartonkiputkea ja kokeile, että sopiiko se siihen moppoon. Tässä on nyt nämä palat, mitkä on tulostettu 2 osassa. Ja nyt mä vaan merkkaan näihin päihin tämän päätyviiva ja sitten leikkaa siitä. Ja sitten nämä vaan liimataan vierekkäin siihen pellille. Joo, eli nyt mä tein tämmösen paperiputken. Tämän avulla varmistetaan, että ne palaset on varmasti oikeat. Että eikä ole niin, että siitä tuleekin sitten joku aivan epämuotoinen viritys, jos siellä on joku puki jossain. Ja mä sovitin tätä siihen moppoon ja se näytti sopiva ihan hyvin. Mä vielä loivennan tätä mutkaa tästä. Tuo on ehkä vähän turhankin jyrkkä. Sitten mä alkoin leikkaamaan noita putkipaloja. Tuossa kun leikkas muutaman palan illassa terassilla, niin se meni ihan mukavasti. Nuo paperipalat on leikattu sille, että siinä näkyy vielä se tulostusviiva. Ja sitten ne liimataan liimapuikolla tuohon peltiin. Yllättävän hyvin nuo saa leikattua noilla peltisaksillakin, mutta mä huomasin, että ne isommat palat kannattaa tehdä sillä, että leikkaa rälläkällä ensin irti karkeasti tuosta pellistä ja sitten reunat vaan leikkaa noilla saksilla. No niin, tässä olisi nyt kaikki palat siihen kurikkalaisen kopioputkeen. Toivotaan, että näissä paloissa on 20 hevosvoiman taika. Ja nyt nämä pitäisi taivuttaa putken malliseksi. Ja sitä varten mä oon tulostanut tämmösiä kartioita. Näissä pitäisi olla tämä kartiokkuus oikea. Niin näette avulla mä saan taivutettua nuo palaset silleen mahdollisimman tarkasti. No ontot, niin mä laitan metalliakselin läpi tästä, niin sen pitää sitten kestää paukuttamista ja mä saan se siitä metallitapista kiinni sitten. Tässä on tämmönen vanha auton tukivarsi, niin mä sorvan tästä ensimmäisen akselin tänne sisälle.
No niin, auton raidetanko muuttu tämmöiseksi. No nyt on muuten uusi kamera, niin näyttäisi ainakin, että pitäisi olla parempi kuvanlaatu. Toivottavasti ääni ei ole kauhean eri kuuluna. Tähän jyrsin tämmöiset tasaiset kohdat, että se saa ruuvipenkkiin tuosta. Sitten pitää vielä pikkusen hiua näitä. Se on vähän tuosta viivan ulkopuolelta leikattu. Ja sitten kokeillaan taivuttaa. Tässä on tärkeää, että nämä päädyt taivutetaan ekana, ettei nämä jää sillään törröttämään. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. No niin, tämä on tarpeeksi hyvää hitsottavaksi. Sitten kun se on hitsottu tuosta, niin sitten vielä viimeistellään se pyöreys siitä. Sitten jos tää viimeinen. Tämä on kaikkein hankalin, kun tää on aika leviä ja en tulostanut sopivaa tämmöistä kappaletta tälle. Kun mä en ollut varma, että kestääkö nämä tulostetut palikat. Kyllä nämä kestää tosi hyvin. Mutta eiköhän tämä saattaa eteltua. Jos edes on jonkinlaiset tämmöiset palikat, niin sekin on jo paljon parempi kuin ei mitään. Mä joskus aikaisemmin käytin pelkästään tämmöisiä tangonpätkiä ja sitten kaikkia hylsyjä ja silläkin lailla sai tehtyä putke. Ja mä huomasin semmoisen, että kun tätä taivuttaa, niin tämän tukikappaleen kannattaa olla paljon pienempi, mitä se oikea kartion koko. Koska sitten, kun siitä taivuttaa aluksi pienemmän, niin sitten se on paljon helpompi venyttää siihen oikeaan kokkoon. Jos yrittää tämmöisellä oikean kokoisella, niin silloin sitten tulee väkisinkin liian iso. Ja sitten sitä joutuu puristelemaan. Ei tämä ole kyllä hyvä, kun se on tästä päästä vaan joku 17 milliä, niin pitäisi kyllä olla se oikea tukikappale. No niin, Siitä se alkaa tulee. Tässä on 16 palasta. Vähän yli 2 tuntia taisi mennä, kun taivutteli. Kyllä siinä vaan menee. Mutta hitsauksessa tulee menemään vielä tuplasti se. Joten seuraavaksi sitten laitetaan tikki savuamaan. Ja se on kyllä yksi työmaa sekin. Ne on niin huono hitsaa sillä tikillä, mutta se on silti paras tämän pellin hitsaamiseen. No niin, katsotaanpa kauanko saa aikaa menemään. Kello on nyt 7. Mä käytän lisää aneena mikkilankaa. Tää toimii ihan hyvin tähän putkehitsaukseen. Ei heti kusse. Ihan niin kuin joku tuuli kävisi ja meni väärään suuntaan tuo kaari. Sitten pitää vähän paukutella tuota saumaa kiinni.
Mä en osaa tökkiä tätä lankaa oikein tonne, niin mä huijan tällä, että mä pidän tätä lankaa tämä sauma suuntaisesti ja sitten vaan ajan tuosta yli. On se hiasta ja kaasua mennyt. Joo, ja nyt mä esittelen tämmösen uuden keksinnön. Tämä on Paisari hitsaustuki 5000. Tuon 3D-tulostettu, tuossa on magneetti. Tähän saa enemmänkin magneetteja, mutta mulla ei nyt oo niitä kovin monta. Ja sitten on tämmönen haaratuki ja tässäkin on paikat magneeteille. Tämä olisi tarkoitus helpottaa tätä, että se pitää hollilla tuo. Tähän vielä yksi magneetti. Ei tämä kyllä silti ihan kauhia hyvä oo. Se niin helposti liikkuu. Joo, eli kello on melkein 9. Ja pääsin vasta tänne mutka-alakuun. Sitten mä kokeilin tätä mikkiä myös, että kun välillä oli sillä, että piti käellä pitää näitä, että se meni umpeen tuo rako, niin tällä mikillä pystyi hyvin täppäämään se. Ja tää olisi oikeasti muuten parempi tää mikki tähän, mutta kun tää piltämävähe on mennyt jotenkin huonoksi, että se välillä rätkii hirviästi, tekee tuommoista paskaa ja välillä se sitten sulattaa ihan hyvin. Että jos olisi semmonen kunnon laatumikki, millä pystyy vettämään pienellä virralla hyvin, niin se olisi kyllä sittenkin paras tähän putken tekoon. No ja sitten jatkuu. Varti yli 12. No niin, nyt olisi Paisari ja alakukäyrä tässä. Ja nyt kokeilla, että sopiiko tämä sinne päinkään. Tästä alusta puuttuu vielä se holokki. Tämä teen se sorvaamalla, kun sen pitää olla tiivis. Kyllä se äkkiseltään näyttäisi, että se sopii sinne. Oh yes. Mutta mä hitsaan nämä ensin tiiviiksi ennen kuin mä liitän nämä yhteen. Kun mä tiedän kokemuksesta, että se on hirveän hankala hitsata, kun sitä ei voi pyörittää, kun tää alakukäyrä tökkää aina tuohon pöytään. Niin tällaista voi vielä pyörittää. Oikeastaan mä tein jo vähän virheen, kun mä hitsasin tänne tätä mutkaa jo. No niin, kaikki saamat on hitsattu, paitsi tietenkin tää holokki. Kello on 3:10.
Eli joku 3,5 tuntia. Jos joku kysyy, että teenkö putken terpiin, niin tonnilla voin tehdä. Oli se karmia työ, mutta ihan hyvän näköinen tuli. Tämä on varmaan muotoilultaan paras putki, mitä on tehnyt tähän mennessä. Sitten kun se on kokonaan pallosta tehty, niin se on ihan pyöriä kattaalta. Isin poika. Mulla oli tää kaasu ihan lopussa. Se oli jo helposti tuossa punaisella, kun mä aloitin. Sitten mä pistin sen niin pienelle, kun vaan pystyy. Se oli niinkö tuossa kohti alle 6 litraa minuutissa. Ja sitten oli aika lyhyellä tuo elektrodi. Kyllä se riitti se kaasu. Joissain kohti on ihan ok. Tai sanotaanko, että puolet on ihan ok. Johonkin kohti tuli tietenkin tuommoista vähän. Mutta tuotahan ei kukaan mene tirkistelle. Eikä se vaikuta toimintaan. Joo, eli nyt sorvasin ja hitsasin tämän hologin tuohon. Ja aikaisemmin on ollut puhetta tästä peräkuristuksesta, että siihen pitäisi hakea semmoinen sopiva kuristus, jolla saadaan semmoinen kompromissi siihen virtaavuuteen ja sitten siihen niin paineeseen tällä sisällä. Joku voisi sanoa, että säädetään vastapaine oikeaksi, mutta minun mielestä se on vähän väärä termi. Niin kuin mä selitin siinä yhdessä aiemmassa videossa. Ja nyt mä suunnittelin tämmöisen systeemi. Mä sorvaan tämmöisen hologin, mikä hitsataan tähän päätyyn ja sitten sinne sisälle voi vaihtaa eri kokoisen kuristuksen. Tehdään semmonen, että siinä on 20 millin reikä, niin 20 millin kuristus on isoin, minkä saa. Mä vähän luulen, ettei se sen isompi tarvi olla. Joo, eli taas sorvi äärä ja katsotaanpa kauanko tässä kestää. 20/6. Otetaan 30 millin tankua. Sitten mä yritin miettiä, että missä järjestyksessä sorvataan, ettei tapahdu mitään kämmiä. Tässä sorvaamisessa menee paljon aikaa siihen, että miettii, että missä järjestyksessä kannattaa tehdä. Ja sitten jos tekee väärinpäin, niin sitten saattaa tulla hirveitä viivästyksiä. Eli ekana ulkomitta 25. Mä käytän muuten tämmöisiä alumiinille tarkoitettuja teräpaloja. Näissä on hirveän terävä tuo kärki, niin näillä saa ajettua isolla syötöllä tämmöisellä pienelläkin sorvilla. Sitten tästä ohennetaan 22 milliseksi. Tuohon pitää jäädä 7 milliä, mistä ei ohenneta. Sitten porataan 20 millin sisäreikä. Kaana tämmönen pieni alakureikä. Oho, pikku horakan pesä. Sitten 12 millin poralla. Mulla ei ole isompaa porraa. Pajamies HP teki hyvää video, että miten terotetaan tuo poraan terä, niin mä sain aika hyvin tämän terotettua. Hauskaa, kun tulee tämmöisiä hirveitä käärmeitä. On niin terävä poro. Ja sitten avarettaa se 20 milliin. Joo, ja sitten pitäisi sorrata tää kartio-ossuus. Mä teen sen mututuntumalla. Mä vaan käännän tätä kelekkaa kokeilemalla sorua, koska en viittinyt laskea, että paljonko tämän kuluma pitää olla. Tiivistetaan tällä paiserilla. 20 astetta näyttäisi olevan.
Sitten mulla on tämmönen oikealle osoittava terä, niin tällä tuo ulkopuoli. Pitää vaan katsoa, että se ei mene puhki. Ja sitten yritetään katkaista se tuosta. Tämä katkaisuterä on semmonen, että tämä tekee niin kovan paineen tähän työkaluun, että tämä antaa periksi tämä tuki ja sitten se alkaa värisee. Se on yleensä vähän taistelua. Tätä pitäisi hiastaa tätä pyörimisnopeutta, mutta mä en jaksa, kun pitäisi vekslata niitä hihnoja tuolla. No niin, kauanko kesti? 40 minuuttia. Joo, nyt heppasin tuohon kiinni. No, mutta mä aika vasta ostin tämmösen happikaasupoltin setin. Tässä on happi ja sitten joku butaanikaasu. Ja tällä saa semmosen 3000 asteisen liekin. Mä kokkelen juottaa messingillä tuohon ihan huvikseen, koska en oo kokkeillut tätä aiemmin. Ja siitä on myös se etu, että se ei vejää kierroon tuota sitten. Hitsaamalla se menisi varmaan soikeaksi, niin se kuristusholokki ei sitten sovi sinne niin hyvin. Mulla on tämmöstä messinkin juotetta. Katsotaanpa mitä tästä tulee. Veikkaa, että ei suju hyvin. Kaikenlaiset kuumaliitoshommat, niin se on aina, oli se mikä hyvänsä puikkotikki tai mikki, niin kurraa vaan tulee. Saattoi jopa onnistua. Vielä toiselle puolelle. Kyllä se siihen jämähti. Vaikea saada tuo kuona pois. Aika rumaan näköinen. Joo, eli nyt olisi tää peräkoristusjuttu valmis. Sitten tässä on tämmönen lukkoruuvi, mikä pitää sitä koristusholokkia tulla. Toivottavasti se ei ole nyt jämähtänyt kiinni sinne. Tämä on nyt se vaihettava kuristus. Me kokeillaan ensimmäisenä 16,5 millistä. Nyt mä hiljattain sai eräästä lähteestä tiedon, että 90 pytyillä sai 21 heppaa 17 millisellä kurilla. Ja minusta se sylinterin kuutiomäärä ei pitäisi juurikaan vaikuttaa siihen, kun siinä on kysymys kaasuvirtauksesta ja että kuinka paljon polttoainetta saadaan poltettua, niin jos 17 millisellä kurilla saa 21 heppaa jossain moottorissa, niin no, tämä on varmaan aika hyvä lähtöarvo, jos ei muuta. Nyt on tämä uusi superputki, Kurikan kopioputki on nyt siellä. Ja se istuu kyllä suorastaan upeasti sinne. Se osuu just eikä melkein se mitoitus siitä kuvasta. Ja täällä on nyt tämmönen kumipusla kiinnike. Mulla ei aikaisemmin ollut tätä Paaserin kiinnikettä. Se oli rautalangalla tuosta. Näissä pakoputkissa on hirveän tärkeää, että siellä on joustokiinnike. Kun se on niin pitkä ja sitten se tärisee, niin se ei yleensä kauaa kestä tuo pelti, jos sitä ei ole tuettu. Nyt sitten ruvetaan käynnistellä ja kokeilen tätä putkia. Nyt on taas kyllä ihan järkyttävät jännitykset, että kuinka paljon menetetään tehua tällä. Saattaahan sitä säkäällä tulla lisääkin. Joo, ja selitetäänpä vähän, että minkä takia tällä uudella putkella nyt mahdollisesti pitäisi tulla enemmän tehua. Eli tämä vanha putki on 85 milliä paksu, tai olikohan se 82. Ja tämä uusi putki on peräti 105 milliä, eli se on 2 senttiä paksumpi. Ja sitten tämä vanhan putken viritetty pittuus, eli pittuus siitä männästä tänne päähän, niin se on 71 senttiä ja tässä uudessa se oli muistaakseni 68 senttiä. En muista tarkkaan, kun mä kopioin ne mitat, niin mä en oo tätä itse suunnitellut, mutta kumminkin vähän lyhyempi. Ja nyt tämä putken paksuus määrittää sen, että kuinka voimakkaan imuaallon tai vastapaineaallon
tämä lähettää tonne sylinteriin. Niin nyt kun se saa kovemman imun tehtyä, niin se huuhtelee se sylinterin paremmin. Ja se imee enemmän sitä tuoretta seosta tänne putkeen alkukäyrään. Ja sitten kun se tekee voimakkaamman vastapulssin, niin sitten se isompi määrä sitä seosta saadaan ahettua sinne sylinterin takaisin. Eli sen pitäisi lisätä vääntyä. Ja tämä ei nyt tarkoita sitä, että se lisää alavääntyä, ei tosiaankaan. Vaan se lisää vääntyä siinä tehopiikin kierroksilla. Ja sitten kun se on vähän lyhyempi, niin sitten se nostaa sitä tehopiikin kierroslukua ylemmäksi. Niin sekin sitten nostaa tehoja, kun saadaan isompi vääntö isommille kierroksille. Mutta sitten myös nämä putkesuhteelliset mitat vaikuttaa, että kuinka pitkällä tämä laajeneva osa on. Sitä nyt on vähän hankalaa sanoa, että mikä ero näissä on. Että tämä on ehkä semmoinen, että tämä laajenee tasaisemmin ja sitten tämä laajenee tässä lopussa paljon. Niin se joko saattaa toimia hyvin se sylinterin kanssa tai sitten ei. Se Pidaloty-sylinteri, mille tämä on suunniteltu, niin siinä on ainakin ne aukkojen ajoitukset samat kuin tuossa minun pytyssä. Tai jollain 2 asteen tarkkuilla samat. Mutta nämä on semmosia henkimaailman juttuja, että sitä ei tiedä toimiiko se siltikään. Mutta nyt kun tää on 2 senttiä paksumpi, niin mä en tiedä paljonko se on niinku prosentteina pinta-alassa. Koska minun mielestä se on se pinta-alan muutos, mikä tässä tekee sen paineaallon. Mä luulen, että se on aika melko iso se muutos. Varmaan voisi olla hyvinkin 20% tai 30%. Ja teoriassa se saattaisi lisätä vääntöä sitten samaan verran, jos hyvää turkea. Mutta sekin on myös mahdollista, että tämä putki on liian paksu. Että tuolta sylinteristä ei tule tarpeeksi kovaa pakopulssia, että sitten kun se pulssi pääsee tänne asti, niin se on heikentynyt jo niin paljon, että tästä paksuudesta ei ole hyötyä. Mutta jos tämä lisäisi vääntöä 30%, niin kyllä silloin päästäisiin jo aika rajuihin lukemiin. Varmasti pitäisi tulla jo jotakin 15 heppaa. Tosiaan se kaveri, joka tämän putki on suunnitellut, niin se oli saanut se 17 heppaa sitä Pidalotyn pytystä sillä putkella. Eikä kyllä nyt tulee niin varmasti tehuu. Varmasti tulee. Joo, eli nyt irrotin kaasarin, kun mä aion puhistaa sen, kun tää on seissyt sen verran kauan, että se bensa on varmasti taas jankkiintunut tuonne. Ja sitten mulla oli myös semmonen kutina, että tänne on saattanut mennä metallipölyä, kun mä oon rälläköinyt tätä. Ja mulla kyllä oli tässä kumihanska suojana, paitsi ehkä ihan aluksi ei ollut. Niin mä epäilen, että tänne on saattanut päästä jotakin. Ja no niinhän se oli. Tuollahan ihan kunnon metallilastu tuolla. Kyllä oli taas katastrofi hiuskarvan varassa. Tuommoinen kun menee sinne, niin jos se sattuu menemään siihen männä ja pytyyn väliin, niin se on sitten hetkessä entinen. En kyllä ymmärrä yhtään. No on niinkö sorvin lastua. En mä nyt sentään ole sorvia pyörittänyt tässä vieressä. Pitää käyttää tuo koko imukala irti ja siivota se. Tuolla sisälläkin jotakin. Joo, semmonen oli kans menossa. Se on joku poralastu. Enkä siitä yhtään missä välissä se on voinut lentää. Joo, se on yksi kirous näiden mopojen kanssa. Se on 1 000 000 tappaa, miten se voi hajota. Siinä vaan jatkuvasti täytyy olla varuillaan, että mitä se keksii seuraavaksi. Dyno-läppäri on nyt kytketty ja kohta on sitten taas pettymysten hetki. Nyt tulikin tämmönen cliffhangeri tällä kertaa, mutta seuraava video on jo käytännössä editoitu. Tästä tuli vaan niin pitkä, että mä jakkoon sen 2 osaan. Seuraava video tulee alle viikon päästä. Sitten selviää, päästinkö superputkella yksisarvisen tehoihin vai tuliko lopullinen hermoromaahus.
Kiitoksia taas paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.